Hei! Hei! Mitä sulle on tapahtunut? Sä näytät niin iloiselta. Musta vaan on niin hienoa olla Herran hommissa. Ai sääkö muka? Ihanko totta? Voinko mäkin? Mähän oon vaan tällainen reppana. Totta kai voit. Kuunteles kun mä kerron minkälaisia ihmisiä Raamatun sankarit olivat. Moose sänkytti. Gideon pelkäsi. Simpsonilla oli pitkä tutka ja hän oli naisiin menevää tyyppiä. Rahab oli prostituoitu. Täh. Joo. Jeremia ja Timoteus olivat liian nuoria. Pietari kielsi Kristuksen. Daavi pelkäsi ja hän oli murhaaja. No huh. Elialla oli itsemurha-ajatuksia. Joona pakeni Jumalaa. Jesaja saarnasi alastomana. Älä viitti. Onko näin? No näin on. Lisäksi Job teki konkurssin. Opetuslapset nukahtivat kesken rukouksen. Maria Magdalena oli. No sähän tiedät. Kuulostaa aika hurjalta. Johannes Kastaja söi heinäsirkkoja. Paavali oli liian uskonnollinen. Ja Lasarus oli kuollut. Vau. Enpä olis uskonut. Kyllä Jumalalle vaan on kaikki mahdollista.